Moi kaikki! Nyt mä näytän, miten pestään hampaita, siis ei omia, vaan koiran. Mulla on tässä entsyyminen hammastahna Virbakilta ja sitten on tällainen ihan tavallinen pikkulasten hammasharja, tämmönen pehmeä. Ja mä oon kostuttanut tämän hammasharjan ensin. Nyt laitetaan pikkusen tahnaa. Älä lähde pois pestään. Silleen voi laittaa tahnaa, että on tommonen kunnon kerrostuma. Tämä tahnahan on siis sellainen, että sisältää entsyymejä, jotka pitää huolta tuosta koiran suuvärkistä ja hampaista ja estää bakteerikasvua sun muuta. Ja tätä hammastahnaa ei tarvitse huuhdella pois. Ensin pestään täältä näitä ulkopintoja. Sitten täältä takahampaiden ulkosyrjiltä. Hyvä! Sitten aukastaa suu. Avaa suu. Vietään vähän kädellä auki tuota suuta ja harjataan täältä näin. Joo, ei tunnu kauhean kivalta tämä, mutta hienosti. Hyvä. Sitten toinen puoli. Noin, hienosti. Vau. Noin. Ja toinen alapuoli. Vau. Tosi hyvä. Ände osaa kyllä tämän pesujutun. Siis näyttää se vähän tommoselta kiemurtelulta, mutta tää on tätä. Sitten vähän vielä täältä ulkopintoja. Hyvä, jes. Sieltä vähän lisää. Noin, hyvä. Sitä aukastaa vielä vähän aukastaa. Noin, hyvä. Ai kuinka hyvä. Ai kuinka hyvä. Vau. Hyvä, super. Onko nyt puhtaat leukot? On. Vähän tuosta eestä. Noin, tosi hyvä. Noin. Ja näin me harjattiin. Hyvä ände. Nyt on puhtaat leukot.